Siinä tapauksessa ainakin pitää yrittää liikuttaa se toinen tyyppi sellaiseen paikkaan, että se olisi sen toisen tien. Да, и вот вы видите, где есть напряжение в теле, туда можно тихонечко бить, да. Да. Вот здесь, да? Плохо я сделал? Ничего. Вот, а потом вы научитесь делать это в движении, чтобы удобно держался. Ja sitten loppujen lopuksi te opitte tekemään sen kaiken suoraan liikkeestä niin, että se toinen ei pitää sitä. Saatte sen heti huonon asentoon ja tuo pystytte toimimaan, että siihen ei tule mitään lukkiutumista yhteen. Tärkeintä on saada se toinen huono asento. То есть вы должны так двигаться, чтобы вас руки не устали. Meidän täytyy liikkua niin, että teidän kädet ei väsy. Хорошо, спасибо большое.